laidalle. Karjalle loistavasti nousee jälleen Hakapää, kuten tässä sarjassa usein nähty. Jani Hakapää! Ja minkä tempun tekee siinä Hakapää? Kölli on suu auki selostamossa. Ei tuolle voi muuta sanoa. Jani Hakapää. 1,5 minuuttia toista erää pelattu ja Hakapää nousee. Vie uransa ensimmäisellä pudotuspelimaalilla Kärpät johtoon. On kyllä ottanut ihan mielettömän ison roolin näissä playareissa ja jatkaa vaan, tunnistaa ton tilanteen. Siinä Virnekselle kulmaan, huolimaton pelaaminen Tapparalta. Näin pääsee Hakapää ja sitten Hakapää laukoo, Karhunen torjuu. Ronkainen! Taneli Ronkainen laukoo pelin 2-0. Taneli Ronkainen teki lauantaina ensimmäisen pudotuspelimaalinsa ja nyt tulee perään toinen. Hakapäälle tästä taas syöttöpiste. 1.44 erää pelaamatta ja numerot 0-2. Tappara kääntää jälleen Kärppien alueelle. Haapala tulee Masur edessä. Masurin jalkojen kautta Haapalalle takaisin. Nyt hienosti Haapala käännähtelee. Tämän jälkeen kiekko tulee Tuukka Mäntylälle. Painetta antaa Junttila. Mäntylä heittää rystyltä syvään. Lajunen maalin takana. Kuusela viivaan. Lastino laukoo ja sinne menee! Sinne menee Niklas Tino! Lähettää viivalta ja ottaa vähän kimmoketta tuossa matkalla. Ja lipuu Sami Aittokallion selän taakse. Tappara kaventaa 1-2 kun 9 minuuttia kolmatta erää jäljellä. nyt kun katsotaan tää maali, niin tässä lähtyy sitten tää Kärppien kärkipelaajien järjetön kuormitus. Pyörälä, joka oli niin raskas jalka, tossa kun tää tilanne pyörähtää toiselle puolelle, Pyörällä tuossa IKH kohdalla. Hakee omalta alueeltaan 15 sekuntia jäljellä. Laine laukoo kaukaa. Aittokallion mailan kautta kimpoilee. Kiekko se on maalin takana. Siellä on Masur. Siellä on Hirsovits. 5 sekuntia. Enää yksi vetopaikka on tarjolla. Ei sanat riitä. 1 sekunti kellossa ja Patrik Laine tasoittaa. Tuli semmoinen ulospuolus. Siis Kärpätä pelasi tähän aiheeseen tän niin täydellisesti. Katso, sieltä kaivetaan. Sieltä se yksi paikka ja tulee. Sieltä ja sinne menee. Ja taas tuollaisesta vähän polviasennosta, tosta polviasennosta samalla lailla kuin Ovechkin on ampunut satoja maaleja. Junttila riistää kiekon Peltolalta pois ja lähtee polkemaan toiseen päähän. Aho on vierellä, siitä Aholle vetopaikka ja Tomi Karhunen. Hanska käy ja sieltä kiekko löytyy. Karhunen toteaa Aholle, että ei tällä kertaa. Uusia pelaajia sisään. Aikamoista miekkailua nyt Pirnekseltä Puljujärvelle. Pyörällä maalilla ja siihen syöttö Karhunen pelastaa. Ja sitten Puljujärvi uudelleen ja siinä on paikka. Ja on myöskin maali. Oi mitä jäkkiä. Pyörälä tekee. Jesse Puljujärvi syöttää ja Mika Pyörälä ratkaisee. Voitot tasan 3-3 ja se oli Puljujärvi, jonka valtaisa nälkä tämän homman ratkaisi. Tuo viimeinenkin vaihto, niin eihän siellä ollut kun Puljujärvi pyöri kuin Aro Pupu siellä ympäri kenttää.